On olemassa maaginen timantti, joka toteuttaa kaikki toiveet. Niin? Minä sain sen. Tarina kertoo, että aina täyden kuun aikaan se täyttää yhden toiveen. Voi meitä, jos emme löydä sitä ennen kuin hän saapuu! Niinpä, ja sitten hän taas hermostuu kavalasti. Maaginen timantti. Joku taisi ehtiä ennen meitä. Kuules, Ipana. Nimeni on Marko. Marko Ipana. Ota hänet kiinni. Jonkun on pakko tietää, missä timantti on. Rauhala, en pisku. Sinä? Mistä sinä puhut? Ota kiinni. Apua! Pelastan sinut, pisku. Hän kuningas on merien. On mies niin hurja hirmuinen. Minä tässä. Veroniko? Varo, mitä toivot, lapsi. Mitä sinä toivoisit? Ettei matka päättyisi. Itsellä merta seilaa. Ainakin olemme yhdessä. Emme pitkään. He heittävät sinut yli laidan. Vaatteet pois ja tule messiin! Kylpeminen on niin ihanaa. Enpä taida. Karibian kautta me tänne seilattiin. Taro kertoi, että näille olisivatpa jalkani pidemmät. Miten hän onnistui pakenemaan? Iso kanuuna esiin ja siellä jotain aarre meitä odottaa. Kapteeni Sapelihammas ja maaginen timantti. Meitä odottaa! Matka alkaa pian. Se kurja kapteeni Sapelihammas.